Moikka teille kaikille! Moikka teille kaikille taas! Nyt se olisi Helmi ja pelataan taas. Nyt me tehdään Yritä olla nauramatta haaste. No niin, ja nyt aloitetaan. Tää ei naurata. Tää ei naurata. Okei. Dance with him. Jaha. Yeah. Are you sure you can hang it? Yeah. Siis Be careful. se on toista kumpia. Ready? Rikko. Tää ei naurata. Joku vaan tippuu. Oh. Mä tiedän. Hei! Toi on hullu. Hyvin mene. Mäkin haluan. Miksi käy Au, toi taisi shot. Kato toi niin ilmeä. Hyi. Onks toi poika ja poika? Poika tyttö. Mitä näyttävää tässä? Oh no. Mitä naurettavaa tossa periaatteessa? Mitäs nyt? Au! Pyrin! Hyi! Toi ei oikeesti tullut tuolta, mutta... Nice! Pois! Ai, se ei huomannut. Mitä toi on? Kohta sattuu. Au! Mitä toi kattoo? Kattoks toi tämän Meltliponia? En näe. I got the eye of a tiger, fighter, dancing through. Siis me molemmat naurettiin. Tää ei naurata Toni. Nonni, nyt tapahtuu. Mun naurattaa enemmän eläinvideot. Au! Siis Mitä tapahtuu? tuolla on Mitä joku. Nope. Mä naurattaa nää koirajutut enemmän, tai kissajutut. Mä naurattaa nää aika paljon. Mua myöskin näyttää kaikki Eläinjutut. tästä. Ei, mitä? Got that one on video. Harmi, on lasia. Kohta sattuu. Au! Au! Nonni. Sorry. Niinku se säikähti. You called me out upon the road. Okei, tää ei taas juttu naurattaa. Ei tuu hala. Se ei vielä minnallaan pappaa. Oi, toi taitaa olla kivaa. Toi on ihan superkivaa. Au! Okei, se pieras. I pooped my pants. Se kakkas housuun. Toi näissä. The fitness gram pacer test Okay. is a Yrittää ottaa vettä. Mä en nauranut. Mitä Toi teit? nauraa. Dab. Pitääkö olla? Mitä sä teet? Onko se mitään järkeä? Niin, mua naurattiin. Eli tällä naurattiin. Naurattiin. Tää ei naurata. Beckham, who's the one who poops in their pants? Oh my god. Tää ei naurata. Ei! Ei saakeli. Oho, Sitten se meni tässä. tää ei osaa puhaltaa. A little harder, Noah. Opittele nyt kunnolla, älä käytä sitä sun ihmeen. What? I am from Japan, and I don't touch this change. Tässä menee käsi. 1, 2, 3. Au! Hyppää vaan konnion. Jo tän mä oon nähnyt. Tää ei... No. Tässä alta se. Noniin. Au! Tänkin mä oon nähnyt. Tää sattuu. Tätä mä oon nähnyt. Au! Ei saakeli, älä! Toi on editointi. Hyvin se oli editoitu, mutta ai saakeli! Au! Ei, älä! Aika tiime toi, mä nauroin. Hey! Okei, mä nauroin sille jutulle, mitä se laitti sen tisseihin. Tisseihin laittavat! Silleen klok. Mut jatketaan video. Joo. Joo, älä huomaa. Mitä se ei huomaa? Mikä toi Joo, oli? laitetaan tällä. Mikä toi oli? No niin, what happened?
Au! Au! Älä nyt, pikkusisko! Did you have a nap today? I did! Uudestaan! Pesi kädet. No, pesepäs nyt. No. You don't have a boyfriend. I did have my boyfriend. You don't Omistaako have a hän poikaystävän? Oh. Noniin. Tästä coolia. Laitetaan pienet pauselle. Okei, jatkuu. Ei toi oikein näyttävää. Au! Mä tiedän. Toi ei varmaan saatu kyllä. Oh-oh. Oh-oh. Au! Niin meilläkin lähellä. Se vaan heittää sen pois. Se vaan heittää sen pois. Oh no! Ei tossa ole mitään nauraa. Joo, au! Au, au! Jaden, can you say daddy? Onko se... Joo, daddy. Au! Toi ei varmaan satu. Nailed it. Mitä? Näyttikö se? No. Whee! He's gonna win. Oh yeah! Okei. Okei, tältä. Au! Au! Anteeksi, jos tuollainen tuli videolle. Toi. Sinne se tippu. Sinne meni. I wish for a new mommy. Mitä sanoo? Ei! Ei! Go away. I'm gonna show y'all how to do some pull-ups. Tää ei oo naurettava. Ei edes naurata. Joo. Se siellä. Mikä se? En tiedä. Onko se joku illuminatilisti? Miten toi voi mahtua sinne? Nonni. Ei tapahdu. Au! Ei naurata. Noni, noni. Nyt tulee hieno temppu. Eikö toi kiljalta ois? Toi ei naurata. Ei varmaan sattunut paljon. Noni. Oho! Siinä vasta tyttö. Hyvä tyttö. Hei, Mä olin joskus tollanen. En tollanen. Mä säikähtelin, jos joku soit. Toi tytölle tapahtui tollain, joo. Mistä se meni? Se meni yllättämään. No on aina pahoja, no on aina pahoja. Au! No on aina pahoja. Au! Mä en tykkää yhtään näistä. Hyvä, hyvä, hei. You already did. Tää ei naurata. Say your prayers to Jesus over. Se on hieno ruokarukous. My dad has a My dad has diabetes. Toi näkee ihastuksia silloin. Hey, you do awesome. Au! Elä! Ihan rehellisesti voit sä lopettaa sen. En voi lopettaa kylmisen. Toi vaan. Ne on niin naurettavia. Nää on jo tottunut tähän. What? Uh-oh. Toi nauraa. Se melkein nauraa. Okei, tosta ei voi kaatua. Siis mikä toi sataa? Okei. Toi tanssi. Se tanssia siellä. Se salaa tanssinut se, ettei Se opettelee tanssia. se on niin silleen, ettei Se opettaa tanssimaan. Noniin. No niin. Tää ei näytä. Meni kuitenkin. Meni kuitenkin. Kattokaa. Ihanaa. Sama kokoinen kuin toi. Anteeksi. Haluaisitko tulla seikin olla? Ready? Go. Let me 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mitä toi tekee? Tussia syö. What are you doing? Keskityn nyt. After 1 hour of Tuolla trying joku to oli put se Adam sama to musiikki, sleep. missä se Adam, poika no. tanssia.
kyllä tyhmiä. Hyvin tapahtuu. Samaa. Ja Alkaas taulusta! No, suotta. Anteeksi, meidän pitää nyt lopettaa. Mut moikka! tää.